mä teen vlogin, missä mä kerron itsestäni. Ja se tulee lukemaan sen videon juttuun. Niin kuitenkin, mistä mä tykkään ja mitä mä harrastan muuta, niin mä harrastan korista ja Miro ja Karo harrastaa korista. Ja niin Miro ja Karo harrastaa korista ja Emil alkaa harrastaa joku päivä. Toi vettä. Ihan kokispullossa olevaa vettä. Tässä näet. Ihan vettä. No. Niin ja sitten mä tykkään pelata MV2, 3 ja aika paljon katselen videoita. Aika paljonkin. Eritoisen videoita aika paljon. Ja jos mulla olisi vaan eritointiohjelma. Ja musta on kiva tehdä kaikkia haasteita tai mitä ne onkaan, mikä liittyy esimerkiksi kipuun tai mihin tahansa. Mä kestää aika hyvin kipua. Mä tykkään piirtää. Mä tykkään tehdä vähän kaikkea. Paitsi lukea. En tykkää. Pyöräily on kivaa. Ja muuta. Mä en oo upannut vielä mun jää- ja suolahaasta, mutta vertaa vasen käsi, oikea käsi ja vasen käsi. No niin, vertaa näitä. Niin. Laittakaa kommentteihin, ketkä kattookaan, että kummassa oli eroa. Vasen, oikea. Ja jos tykkäätte, niin painakaa tykkäysnappulaa. Jos ette tykkää, niin painatte ette tykkää nappulaa. Ja sit kun mä tuun tekemään pelivideon, niin mä en tosiaankaan käytä hiirtä. Jos se ääni haittaa, niin sitten ette katso niitä videoita. Jos se haittaa niin paljon. Ja mä oon kuvannut tällä iPodilla aika paljon niitä videoita. Ja nyt mä kuvaan iPadilla, jonka mä oon laittanut tietikkaan tälleen. Onko mulla muuten? Mä oon ottanut tämmösen, sai yhdessä turnauksessa jalkiksessa. Harrasti joskus aikaa sitten. Tää on aika ihmeellinen kynä. Kumio. Lyijy toimii hyvin. Mut tässä on mun hiiri, jota mä käyttäisin. Semmonen. Kun mulla on tää hups, ei näy. Hups. Joo. Niin sitä juttu, kun toi on langaton, millä sen saanut. Mä heitin mun vanha hiiren roskiin, kun se oli rikki, mutta se toimisi ihan hyvin. Joo. Olisiko musta jotain muuta kerrottavaa vielä? Onko mun muuta kerrottavaa? Nyt tulee haastus. Ei olekaan. Jos joku tykkää koriksesta, niin sanokaa, onko toi hieno juliste kenenkään mielestä. Jos se on, laittakaa kommentteihin, jos joku tätä edes katsoo loppuun. Ja se on moro!